ensimmäinen osa tai vaihe. Niin, ensimmäinen vaihe on se, että te opitte hyppäämään silleen, että teidän jalat ei lähde sitä dekistä ja te hyppäätte suoraan ilmaan. Sitä kautta se pyörittäminen on paljon helpompaa sitä barspinissa. Toinen vaihe. Opettelette pyörittää sitä barspinnia niin kuin se kuuluukin. Ihan vaan paikoillaan. Ja kolmas vaihe on se, että te opettelette jo pienessä vauhdissa sen tangon pyörittämisen silleen, että teillä on toinen jalka jo siinä lauan kyyssä. Ja sitten, että se toinen jalka on tukemassa teitä maassa. Ja nelosvaihe on sitten sellainen, että menette jollekin nurmikolle tai pehmeälle alustalle ja ihan ilman vauhtia rupeatte vaan harjoittelemaan barspinnia. Eli viides vaihe ja viimeinen vaihe on se, että te otatte pienet vauhdit ja asfaltilla ja sitten te siinä hyppäätte ja yritätte tehdä sen barspinnin. Ja se, että jos teillä on pienet vauhdit, niin se takkaa se, että te voitte keskittyä enemmän siihen pyörittämiseen ja hyppyyn ja teiltä ei velota niin paljon se kaatuminen. Niin ja sen jälkeen, kun te saatte sen hyvin, voitte lisätä vauhtia. Ja niin toivottavasti tykkäsitte videosta ja opitte barspinni. Ja jos muistakaa katsoa meidän tailwhip-tutorial, jos ette osaa vielä tailwhippiä, me pistetään se tuohon. Ja ehkä nähdään sitten ensi videossa. Juu, ja muistakaa tilata ja tykätä. 4 mä se.